Joo. www.youtube.com. Siis sä kirjoitat sen. Siellä on ylhäällä, siellä sun lukee se velho, niin sä siirrät hiiren kursorin sinne ja sä se nuolijuttu, mikä pyörii samaan, kun sä heilutat hiirtä. Joo. Niin sä siirrät sen sinne ylös. Joo, siihen päälle ja sitä klikkaat. Siis hiiren ne 2 näppäimet, siellä vasemmanpuoleisella hiiren näppäimellä. Joo. Niin sä klikkaat sitä ja sit sä, kyllä, just näin. Niin sit sä kirjoitat sinne niin www.youtube.com. Siis www. En mä tiedä mistä se tulee. Siis joku World Wide, joku. Joo, siis www.youtube.com. youtube.com. Joo. Ja sit painat enteri. Se on se semmoinen vääntynyt nuoli siellä näppäimistöllä. Joo, painat sitä. Miten niin ei aukea? Siis se com on siellä. youtube.com, youtube. Ja sitten com, niin kuin som.